Kuvastalsami Rousku, Laktarius Mammosus on ohutmaltoinen ja kuperalakkinen harmaan tai tummanruskea rouskulaji. Hiltet ovat aluksi valkoiset ja muuttuvat myöhemmin kellertäviksi. Jalka on aluksi vaalea ja muuttuu likaisen keltaiseksi kosketettaessa. Maalto on valkeaa samoin kuin maitiaisneste. Sieni maistuu aluksi miedolta ja myöhemmin karvaalta. Se kasvaa havumetsissä varsinkin poronjäkälässä männyn seuralaisena koko maassa. Kangaspalsamirouskun kanssa samannäköisiä lajeja ovat esimerkiksi kangasrousku, lakritsirousku, pikkurousku ja sikurirousku.